Koska mä olen tällainen oopperaa julkisesti rakastava helmikana, mutta usein kysytään, että no mikä se on se kaikkein paras oopera? Ja siihen on vaikea aina vastata rehellisesti, koska jos illalla esitetään Donizettin lemmenjuomaa, niin ei sovi sanoa, että no itse asiassa se on Verdin Otello. Mutta tosiasia on, että jos olen oikein rehellinen, niin yksi ooppera on se, mihin on kaikkein hienommin tiivistetty se, mitä minä oopperassa arvostan. Ja se on sellainen psykologinen draama, jossa musiikki tihentää, syventää kaikkea sitä tapahtumaa niin, että siitä tulee jotain hirveän paljon kokonaisvaltaisempaa kuin mihin pelkkä puheteatteri tai elokuva koskaan pystyy. Ja se teos on Otello. 1887 Verdi 75-vuotiaana tehnyt tämän. Ja siinä siis maailman paras näytelmäkirjailija yhdistetään maailman parhaaseen oopperasäveltäjään, ja näin se syntyy. Mutta itse asiassa se, että siinä on Shakespearein draama, niin se ei ole lähtökohta millään tavalla niin kuin tilastollisesti hyvälle oopperalle. On laskettu, että noin 300 teosta, 300 oopperaa on tehty Shakespearein draamoista, ja nyt tulee ihan tämmöinen matemaattinen fakta, 3% on onnistunut. Sillä 3 on Verdi säveltänyt. Ja se, miksi toisaalta Shakespeare houkuttelee niin monia säveltäjillä vähän niin kuin väärille poluille, on tietysti se, että Shakespearen kieli on kuin musiikkia. Se soi, siinä on sointi, siinä on poliento, siinä on rytmi, sitä pystyy kuuntelemaan, se on sellainen virtana. Vähän niin kuin kuuntelisi musiikkia, ettei häirinyt siitä, jos ei koko ajan ymmärrä joka sanaa. Ja Shakespeare ennen kaikkea käyttää kieltä niin kuin taitavat oopperasäveltäjät käyttää, eli jokaisella henkilöllä on oma kielensä. Eikä vaan niin, että kielestä käy ilmi, että mitä yhteiskuntaluokkaa tai mistä päin maailmaa on kotoisin tai mitä murretta puhuu tai mikä ammatti on, vaan mikä on tunnetila. Ja tästä on hieno esimerkki Romeo ja Julia, jossa kielen käytöstä huomaamme, että Romeo on rakastunut heti alussa. Hän puhuu heti hyvin runollista ja tämmöistä kuvannollista kieltä. Julia ei. Julia rakastuu vähitellen, ja hänen rakastumisensa tulee siitä, että miten runollisemmin hän puhuu, sitä enemmän hän on rakastunut. Tai Lady Macbethissä. Kaikki puhuu koko ajan runomuotoista riimiä, tiettyä poljentoa tässä näytelmässä, paitsi Lady Macbeth silloin, kun hän tulee hulluksi. Mielipuolisuuskohtaus, silkkaa tajunnan virta ja proosa, koska hän on erilaisessa tunnetilassa kuin muut. Ja tämähän on oopperan keino. Ja sitten on tietysti tämä, että Shakespeare käytti valtavasti musiikkia näytelmissään, eikä sillä tavalla tyhmästi niin kuin tämän päivän musiikkiteatterissa tähän väliin musiikkia, vaan että musiikilla on draamassa joku syy. Se korvaa jotakin, mitä muuten ei voitaisi kertoa. Ja näin soveltajat helposti luulee, että tässähän on hyvinkin valmista materiaalia oopperalle, mutta se on virhe. Shakespeare on aina liikaa henkilöitä, valtavan rönsyilevää, lörpöttelevää sivujuonia ja kaiken näköistä turhaa roinaa siellä ihan käytännönkin syistä, että kun ainoa poika, joka esitti seurueessa naisrooleja, joutui välillä vaihtamaan vaatteita, niin tässä nyt piti sitten jotain pari monologia pitää. Tai hänen piti viihdyttää kaikkia salissa olleita aina torimyyjästä kuningattareen ja sekin vaati niin kuin tietynlaisia dramaattisia ratkaisuja, jotka ei ehkä ole kaikkein tehokkaimpia tänä päivänä. Mutta kaiken alla lymyää se ydin, eli se psykologinen tarina, se miten joku vinksahtaa, miksi vaimoa rakastava mies 2 tuntia myöhemmin murhaa tämän vaimon. Miksi mies ja vaimo yhä uudestaan ja uudestaan ja uudestaan haluavat murhata. Miksi joku tappaa itsensä rakkauden tähden. Tämä kaikki on se ydin, ja tämän Verdi ymmärsi niin tavattoman hyvin. Hän osasi keskittyä oleelliseen ja tuoda näihin kaikkiin tarinoihin ja henkilöihin sellaista syvyyttä, mitä ei pelkkä puheteatteri pysty. Hyvässä oopperassa on aina on vain henkilö, joka suistuu raiteiltaan, ja niin hänen musiikkinsa ei ole alussa eikä lopussa samanlaista, koska mikään ei ole enää samanlaista. Otello on alussa mies parhaissa voimissaan. Hän on menestyvä sotapäällikkö, hän on saanut vaimokseen koko Venetsian korkea-arvoisimman miehen tyttären, jota kaikki muutkin rakastaa, ja hänellä on kaikki hyvin. Ja sitten hänellä on yksi heikko kohta, ja siihen puuttuu Iago, joka on tälle miehelle katkera. Ja näin tämä kaikki lähtee, ja se näytetään meille reaaliajassa, miten mies, joka rakastaa vaimoaan, voi todella tappaa mustasukkaisuudesta. Se on siis 3 hengen draama, ja kaikki muut on oikeastaan turhia. Ja Shakespearella tähän menee siis 5 näytöstä, ja vaikka kuinka monta tuntia, Verdillä 3 näytöstä.
Shakespeare alkaa Venetsiasta, koska siellä kaikki niin kuin aikaisemmin tapahtui. Siellä kerrotaan, miten tämä maurisotilas, siis firmassa juoksupoikana aloittanut maahanmuuttaja, on kohonnut toimitusjohtajaksi asti ja on tietysti monen kateuden kohde. Ja itse asiassa tämä näytelmähän on hyvinkin rasistinen. Otello saa jatkuvasti kuulla siitä, että hän on musta, hän on muukalainen, hän on barbaari, hän tulee jostain muualta. Ja sitten siellä kerrotaan, miten Otello ja Desdemona rakastuvat toisiinsa ja miten tämä suhde on vinksallaan sen takia, että Otello ei tunne olevansa tämän puhtaan kaikkien rakastaman naisen arvoinen. Mutta tätä ei tarvita oopperassa, joka lähtee suoraan keskeltä tilannetta. Meillä on myrsky, ja sekin on hieno symboli. Myrsky, kaikki odottaa Kyproksella, että Otello, sotapäällikkö, tulee paikalle. Pääseekö hän satamaan? Ne on voittaneet viholliset, sankaria odotetaan. Ja Verdi pistää Otellon esittäytymään yhdellä ainoalla sanalla. Kun lopulta Otello, joka tietenkin voittaa ei vain viholliset, vaan myös luonnonoikut ja myrskyn, pääsee satamaan, niin hän tervehtii kansaa, essultaatte, riemuitkaa. Se on valtavan korkea huuto, joka pitää niin heti kilahtaa tenorilla, hirveä tapa astua lavalle. Ja näin me heti tiedetään, että nyt on hieno tenori lavalla, ja kaikki tällä yhdellä huudolla, niin kuin Otello naulintuu, että tässä on mies, jolla on luontaista auktoriteettia, jota kaikki kuuntelee, joka ei tarvitse mitään esittelyaariaa. Hän vaan astuu ja sanoo, essultaatte, ja kaikki on hiljaa. Sitä antaa muiden ruveta juhlimaan, ja kun siellä sitten tulee riitaa ja miehet tappelee keskenään, niin kuin Jaako halusikin, niin hän tulee uudistaa lavalle, kuka teki mitä, mistä johtui, jaha, ja rankaisee. Just niin kuin hyvä ratkaisukeskeinen johtaja tekeekin esimerkiksi päiväkodissa. Ja näin on toisen kerran osoitettu hänen auktoriteettinsa ja taitonsa, ja sen jälkeen mennään sinne kotiminään ja tulee pitkä duetto, jossa Otello ja Desdemona muistelevat sitä, miten he tapasivat. Me ei tarvita sitä näytöstä, jossa se näytetään, vaan tässä muistellaan. 3 kertaa toistuu suudelman teema. Anna vielä yksi suudelma, un altro bacio. Ja tässä on se oleellinen. Näin me saadaan tietää, mikä on Otellon heikko kohta. Se on se, että hän pyytää. Tämä, joka äsken käski ja ratkaisi kaiken, pyytää vaimoltaan 3 kertaa suudelmaa. Hän ei ota sitä, koska hän on tässä suhteessa se, joka tuntee olevansa alempiarvoinen. Hieno kohtaus. Koko toinen näytös on sitä, miten Jaago, tämä hirveä, kauhea konsernin kakkosmies, joka on kyllästynyt katsomaan, että muut vie bonukset ja kaikki tittelit, ja hän vaan tässä seisoo ja palvelee muita, lopultakin saa tarpeekseen ja nujertaa tämän miehen, koska tietää, mikä se heikko kohta on. Ja koko se toinen näytös on semmoista henkistä kamppailua, että vastaavaa ei ole oopperalavalla ehkä Toskan toisessa näytöksessä, mutta tämä on vielä huikeampi jatkuvasti. Ei voida erottaa sieltä aariaa, vaan koko ajan mennään sen psykologisen draaman ehdoilla. Ensi kesänä Savonlinnassa ensimmäistä kertaa Jaagon roolin tekee Tommi Hakala, joka nyt on Viinissä, ja kun me kaikki tiedetään, että Tommi on siis Euroopan mukavien kiltein mies, niin hänet oli pakko kysyä Skypestä, että miten näin kiltti mies voi hypätä näin ilkeän pahan miehen rooliin. Ja katsotaan, mitä hän vastasi. Terve Minna, ja hyvää iltaa kaikki oopperaklubilaiset ja Savonlinnan porukka siellä Aleksanterin teatterissa. Kiltistä miehestä Jaagoksi. Tämä kysymys tuli itse asiassa mulle eteen samankaltaisena, miten Tommi Hakalasta tulee Kullervo 2 vuotta sitten. Että historia toistaa itseään. No jokainen, joka näki Kullervo, voi tietysti miettiä, että miten se silloin onnistui, mutta se on, kyllähän siinä on haastetta, mutta kyllä meissä kaikissa on ne puolet olemassa, mitä Jaagostakin löytyy valitettavasti. Siinä missä Kullervo oli niin enemmänkin olosuhteiden uhri ja tulos siitä, mitä kaikkea pahaa sen ympärillä oli tapahtunut, niin Jaago on se, joka tekee ja aiheuttaa sitä pahaa. Synnyttää Kullervoja sitten omalla tavallaan, että se on vähän eri vinkkelistä nyt se pahuuteen lähestyminen ja pahuuden kanssa toimiminen. Tuossa on Verdin Otellon partituuri ja se on nyt työn alla sorvin ääressä täällä kotona Viinissä. Työstän sitä ja etsin, löydän, tutkin, oivallan koko ajan lisää sieltä. Ja kesä lähestyy Savonlinna Otello. Tulkaa katsomaan. Moi! Noin kiltti mies. Mutta itse asiassa Tommi Hakala on juuri oikea henkilö tähän. Ja se liittyy siihen, että
Verdille ei riittänyt se, että mennään mustavalkoisesti, niin kuin Shakespeare itse asiassa menee. Shakespearein draama on hyvin mustavalkoinen ja sen symbolishan Otello on mustaihoinen ja Desdemona on valkoinen puhdas. Mutta Verdi halusi aina, että ihmiset on ristiriitaisia, koska sillä tavalla niissä on jotain syvyyttä ja ne on paljon mielenkiintoisempia ja sillä tavalla me voidaan ymmärtää myös semmoista ihmistä, joka murhaa. Ja hän kirjoitti pitkiä kirjeitä librettisti Arrigo Boitolle nimenomaan tästä Jaagosta, että Jaago ei voi olla niin kuin ulkoisesti paha ja epämiellyttävä, niin kuin ne itse asiassa on siellä Shakespearein draamassa hyvin, käyttää karskia kieltä ja on aika vastenmielinen tyyppi. Mutta Verdi halusi, että Jaago on miellyttävä, sympaattinen, hurmaava, koska vain tämmöinen ihminen voi manipuloida muita. Ja eihän hän olisi saavuttanut sitä kaikkien niin luottomiehen asemaa, ellei hän vaikuttaisi luotettavalta. Ja juuri siksi hän on petollinen ja vaarallinen ja mielenkiintoinen. Ja Jaagon se taustotus, että mistä hänen pahuutensa tulee, niin sekin on, siihen ei tarvita semmoisia pitkiä näytöksiä niin kuin Shakespearella, vaan Verdi ja Voitto keksi, että toinen näytös alkaa Jaagon kreedolla, joka on ainoa tämmöinen kuuluisa irrotettava osa tässä operassa. Siinä hän niin kuin kertoo, että miksi hän on paha, koska pahuus on rehellistä ja vain vanhat akat uskovat, että kuoleman jälkeen on jotain elämää. Kolmas näytös on, siinä tapahtuu sitten se, mitä me pelätäänkin, että tapahtuu, Desdemonakin tietää kuolevansa. Ja tässä jälleen musiikki tulee niin paljon syventämään sitä Desdemonan hahmoa, että hänessä on sekä haurautta että ihmeellistä semmoista uljasta nöyryyttä kohdata kohtalonsa. Hän laulaa oman kuolinaariansa, tämän pajulaulun ja vielä rukouksen ja odottaa, että Otello tulee ja kuristaa hänet, ja tämä on todella ei mikään pitkitetty kuolinkohtaus, vaan lähes inhorealistinen kuristuskohtaus, hyvin sävelletty. Ja sen jälkeen kaikki muut tulee paikalle, ja näytelmässähän Jaago tulee myös. Ja siitä tulee pieniä ongelmia, koska silloin keskitytään siihen, että kuinka paha saa palkkansa. Mutta tässä ei, tässä keskitytään Otelloon, kaikin puolin Otelloon. Jaago ei ole paikalla, se on pötkinyt jo pakoon, ja Otellolla selviää, että mistä on kysymys. Hänen vaimonsa on täysin viaton ja hän murtuu lopullisesti. Ja tulee se suudelman teema jälleen orkesterista ja vielä yksi suudelma kuolleelle vaimolle ja sekin hän tappaa itsensä. Ja tästähän tulee tämä Otellon suudelma, tämmöinen tappavan vaarallisen rakkauden symboli. Täydellinen opera, ei nuottiakaan liikaa. Siellä ei ole yhtäkään sellaista kohtausta, että tähän väliin vähän tanssia ja nyt tenorille taituriaaria, vaan koko ajan kerrotaan tätä psykologista thrilleriä, josta on kysymys. Ja se musiikki on sellaista, että me ymmärretään, miksi Otello tekee niin kuin hän tekee, ja me todella voidaan tuntea sympatiaa Otelloa kohtaan. Toki teistä joku voi olla semmoinen Concernin kakkosmieskin, että te tunnette sympatiasta Jaagoa kohtaan, ja sekin on ihan oikein.